on Heikki Haapaho ja mä vedän teille tällaisen Sampo-seminaarin tänään. Eli ideana on katsoa vähän tällaisia juttuja, mitä voitaisiin hyödyntää ehkä sitten teidän omissa judojutuissa Sampon näkökulmasta vähän tällaisia ote-asioita erityisesti. Ja sellainen miksi tällaisesta Sampo-treenistä. Sä saatte vähän kuvaa lajista ja vähän eroja, mitä eroja niillä on judoja. Koska kyseessä on hyvin samantyyppinen laji, erityisesti tämä sportsampo, mitä tänään reilataan. Ja mulla on tässä kaverina Jauhe Nahitsukki. Jauhe on Valko-Venäjältä ihan alkuperäinen sampomies ja myös judotaustaa ja brassijutsutaustaa. Mutta toiminut täällä jo Suomessa useamman vuoden sampovalmentajana. Jauheni on mulla tässä ukena ja näyttää myös vähän mattojuttuja tehdä sitten tänään. Mutta hienoa, kun tulitte, vaikka meillä on tämmöinen sekalainen pieni seurakunta tänään paikalla, mutta varmasti saatte tästä omia juttuja, kun olette avoimen mielin matkassa. Muutamia yleisiä asioita lajista. Eli laji on 83 vuotta vanha kilpalaji Venäjältä. Ja hyvin paljon, niin kuin sanoin tuossa, että judon tyylinen, saanut vaikutteita alun perin judosta hyvin paljon. Eli alku näissä maanmestaruuskilpailuissa, niin pääsääntöisesti japanilaiset mestarit, judomestarit hallitsi näitä. Eli hyvin paljon muun muassa Sato on voittanut Sampo maanmestaruun niillä alkuaikoina 50-luvulla. Ja monta muuta. Yamaki on käynyt kokeilemassa muun muassa ja pärjäs ihan näillä judo-otteilla, koska entisajan, niin kuin puhuttiin tuossa alussa, niin entisajan judo oli hyvin lähellä tätä sport sampoa. Eli liikkeet on käytännössä ihan samat. Suurimpia eroja on sitten niin kuin, ehkä nyt lähdetään tässä käytännön eroista liikkeelle. Jos ajatellaan, että teillä on judon puku on valkoinen ja sininen ihan pukuna ja koko puku housut, niin tässä on sitten sampo-versio. Eli meillä pääväri on punainen, koostuu takista, tällaisen sampo-kurtka ja sitten tällaisista mikrosortseista. Ja sitten toinen väri on sininen. Eli sitten kun ollaan normaalissa sampo-ottelualueella, eli ollaan painimatolla, joka on pyöreä ja painimatto, niin silloin vielä tulee sitten lähdet sampo-tossut jalkaa. Eli ne on ideana se, että se myös luistaa ja pystytään tekemään pyyhkäisyjä ihan samat kuin judossa. Koska ajatellaan, että jos paljon jaloin tai ihan painitossuissa ollaan painimatolla, niin se on tosi pitävä. Eli pyöreä ottelu versus tähän tatamin neliöön on siitä suurin otteluero. Sitten mennään tuollaiseen kilpailutapahtumaan, niin ottelukaavio on ihan samanlainen kuin judossa. Ottelujärjestelmä on ihan samanlainen judossa. Ottelu aika miehillä 5 minuuttia, naisilla 4 minuuttia. Pistelasku. Eli pistelasku tuomari näyttää, eli tuomarilla on hyvin selkeä, kun toinen hia on punainen ja toinen sininen. Eli se näyttää hyvin selkeästi. Se on myös urheilijalle, että sille seuraajalle, yleisölle ja muille seuraajille, valmentajille helppo nähdä, miten tuli pisteitä ja kumpi sai pisteitä. Koska toki on ihan myös pistetaulut samalla lailla kuin judossa on. Sitten ihan konkreettisia eroja, mistä saa pisteitä. Jauhan, jos käy siihen selälleen ensin. Mä näytän, aloitetaan matto-osiosta. Eli miten matosta saa pisteitä sampossa. Sidonnat ihan samalla lailla kuin judossa. Kaikki samat. Eli 10 sekuntia pidät sidonnassa, 2 pistettä. Ja 20 sekuntia kun pidät, niin 4 pojoa. Ja sidonnasta voit myös vaihtaa, kun olet saanut sen 4 pistettä, 20 sekunnin sidonnan, niin voit vaihtaa suoraan vaikka lukkoon. Se on myös mahdollista. Eli pystyt saamaan lopetuksen sitten. Eli ihan samaten taputuksesta tulee lopetus. Ainoana erona, tai suurimpana erona judo on se sidonnoissa, että mä saan täältä hyökkää tätä jalkojen välistä ja nyt saan rintakontakti tällä tavalla. Tää on sampossa sidonta. Eli nyt jauhenen pitäisi saada tänne väliin, tai vähintään kädet tai jalka väliin, että se menee se sidonta katkeen. Se on sellainen suurin. Siihen voi just, jos mennään vaikka suoraan judoka lähtee sampokisoihin, se on sellainen ehkä suurin hämmästyksen kohde, mikä voisi olla, että miten että tässä onkin tuomari näyttääkin, että se on sidonta päällä. Eli siinä pitää olla sellainen, että ei päästä kaveria hereillä, kun kaveri hyökkää jalkojen välistä. Tässä sport-sampossa ei saa kuristaa, eli se on selkeä ero judo.
Ja sitten myös se, että tässä saa tehdä polvea ja nilikkaa lukkoja. Eli se on sellainen, että jos ajatellaan, että jos judoka lähtisi suoraan vaikka sambokisoihin, niin se voisi olla sellainen ehkä pieni sparrauksen kohde, mitä kannattaisi vähän miettiä, varsinkin sen puolustamista. Ja jos se itse osaa sitä hakea, niin se on sellainen oleellinen juttu, että ei mene siihen, varsinkin jos tulee sellainen venäläistaustainen vastaan heti alkuun, jolla on vahva tollainen lajiosaaminen. Sitten mennään pystyasioihin. Konkreettisemmat erot. Esimerkiksi mitä mä itse pidän tästä lajista hirveästi on nämä otteet. Eli ne on hyvin vapaat. Eli käytännössä saat ottaa otteen mistä saat. Eli tässä ei ole rajoitettu. Sä voit pitää samalta puolen kiinni. Vaikka koko ottelu ei ole rajoitettu. Sä voit pitää vyöstä kiinni. Voit täällä aloittaa koko ottelua ja ei ole mitenkään rajoitettu. Voit olla hiansuissa. Eli tällä hetkellä vaikka jos mä saan hiansuut kiinni ja vien vaikka näin ristiin, niin mä voin tässä olla koko ottelu. Ja jos se jauheni pääsi irti näistä otteista, niin mä voitan tämän ottelun. Eli sen pitää pakko saada toi, muuten se saa passiivisvaroituksia. Eli varoituksia tulee ihan samalla lailla kuin judossakin. Ensimmäinen on huomautus, sitten seuraava pistearvoinen. Ja näin tulee sitä passiivisuudesta. Eli jos et ottele. Ainoa sitten tällainen on kielletty toki, että et voi esimerkiksi ottaa tästä ja lyödä tällaista pökkiä päälle, jos ajattelisit ottaa ihan puolustuskannan. Näin ei voi tehdä. Mutta muuten saat olla putket suorana. Ei ole tällä väliä. Voit olla rinnusotteessa, hiaotteessa, saman puolen otteessa. Ja näin poispäin. Sitten jalkoihin käydään. Jalkoihin käydään niin kuin ennen kuin ajatellaan, että kun judossa sai käydä jalkoihin, kun otettiin housusta kiinni. Nyt täällä käydään niin kuin painiversiona, että se pitää ottaa niin kuin tällain kiinni. Eli tästä housusta, kun otat tällaiset mikroshortsit, niin näähän jää käteen, kun tästä lähdet lyömään ja otat kiinni. Eli ei saa ottaa housusta kiinni. Muuten otteet on niin kuin hyvin paljon tällaista niin kuin sisäpuolen otetta ei saa ottaa, niin kuin ei saa judossakaan ottaa täältä. Näin. Nämä on kielletty, mikä on tietenkin ihan luonnollista. Ja muuten normaalit säännöt niin kuin judossa, eli pelkästä päästä et voi ottaa. Niin kuin näin, että siellä pitää olla se käsi välissä, mutta toi, että pystyy tekniikassa. Sitten ihan perusotteesta, jos ajatellaan, että judossa olisi perusote näin, hiansuu kaulus, niin sampossa se on näin päin. Olette varmaan nähnyt judossa, kun moni venäläisottelija ottaa hyvin paljon näin kiinni, eli tulee paljon sieltä. Niin sampossa suositaan näitä otteita. Hyvin paljon tietenkin ajatellaan, että tämä puku on vähän ohkaisempaa, kuin judoki. Tästä on aika vaikea päästä, jos tästä saa tällaisen todella tiukan otteen, niin tästä on vaikea päästä niin kuin otteesta irti. Jos on vaikea päästä niin kuin judoki otteesta, niin myös tästä on ehkä aavistuksen verran vielä enemmän. Jos tämä on vielä vähän märkä, niin tämä on todella hankala. Sitten täällä on tällaiset haarniskat, näitä voi hyödyntää myös, näistä saa otteen. Mutta niillä mä tiedän, onko niillä muuta mitään erityistä, hartiat näyttää vähän leveämmältä. Muuten ei ole sillä lailla eroa. Vyöjärjestelmäähän tässä sampossa ei ole. Kaikilla on samanlaiset henkselit, eli puuväriset vyöt. Eli nyt nykyään on tullut sellainen viivajärjestelmä tuohon, natsejärjestelmä, joka jollain tavalla kuvaa sitä menestystä. Että jos olet moninkertainen maamesta, niin siihen tulee jotakin natsoja sitten, mutta mä en tiedä oikein, onko sillä muuta. Se on tällainen uusi juttu, mikä on tullut. Pystypisteitä, mistä saat? Eli on käytännössä pinnaheitto, kahden pinnaheitto ja neljän pinnaheitto. Eli sä tuut suoraan, jos mä lähden vaikka hyökkäämään jalakoihin ja jauhan kääntyy mahalle. Eli maahalle tulleet heitot niin on pääsääntöisesti pinnaheittoja. Ihan niin kuin tullaan. Sitten kun kylki kastuu, on kahden pinnaheitto. Selkeästi kylki kastuu. Sitten tuollainen judo-ipponi, että heitetään ihan selälleen neljänpinä heitto. Ja tuva Markus mukaan ei haittaa myös. Eli kahdeksanpinä ero YPV. Eli kaksi kertaa, jos pamautat kaverin selälleen, niin se loppuu siihen. Mutta muuten sitten kahdeksanpinä ero, että jos on täysaikainen ottelu, niin korkea-arvoisempi pistesuoritus
lasketaan ja se voittaa matsi. Sitten jos nekin on tasan, niin varoitukset. Eli eikö judossa ole ihan samaten nykypäivänä? Eli sillä lailla hyvin, hyvin samantyylistä. Mutta se antaa vähän pelivaraa siihen, että jos sä alussa lennät heti katolleen, niin peli ei lopu siihen. Ja sitten pitää vaan vähän läpsiä poskeille ja ottaa aloitukset tarkemmin. Siinä ehkä niinku karkeasti suurimmat erot. Mutta tämä otetaistelu korostuu ehkä vielä enemmän kuin korostuu judossa. Tietenkin, koska tämä mahdollistaa, Sampo mahdollistaa kahden käden irrotukset. Niin eli näihin otteisiin, kun sä jäät, niin hyvin hankalaa on. Eli se otetaistelu korostuu. Ja se on tarkoitus, että tänään sitä vähän niin kuin peilaillaan ja mitä te pystyisitte se hyödyntämään sitä siihen omaan judotoimintaan. Sitä Sampon otevalikoimaa. Sitten jos pieni haluaisin muutaman sanan sanoa myös tästä Suomi-Samposta, että miten tämä on lähtenyt täällä käyteen. Me kaikki, ketkä ollaan Suomi-Sampossa mukana oltu, niin ollaan judotaustaisia. Eli 2011 vuonna Tuure Toivola ja Mika Toroi lähti ensimmäisiin arvokisoihin suoraan judotaustalla. Eli muutama reeni, just näitä sääntöreenijuttuja katsottiin vähän. Eli käytännössä judotaustalla suoraan arvokilpailuihin. Sitten tuli mukaan minä. Seuraavana vuonna Antti Rintamäki ja Pavenin veljekset Otto ja Antti Tampereelta tuli mukaan myös. Ja sitten lähdettiin kisoihin, käytiin muutamat arvokilpailut. Sitten tuli mukaan naisista Johanna Ylinen ja sitten tuli mukaan Petja Lindström, Aki Jalonen ja myöskin Jaana ja Valtteri Jokinen kävivät kanssa kokeilemassa sampoa ja leiritystä. Eli kaikki on judotaustaisia. Juha oli siinä meillä vähän niin kuin veturina, Juha Salonen. Eli sen se lyö, että tällainen sampotoiminta on ylipäänsä tällä lähtenyt. Ja nyt me nyt jonkun verran pyöritetään täällä Helsingissä tällaista harrastusmuotoista sampotoimintaa. Mä vien vähän aikuisryhmiä ja Jauheni vetää esimerkiksi sitten lapsiryhmiä. Eli sampotoimintaa on, mutta tällä hetkellä ei ole tällaista huipputoimintaa jo. Eli ei ole niin kuin arvokisoihin. Eli sitten mahdollisesti, jos jotakin kiinnostaa jossain vaiheessa käydä, niin voi käydä niin kuin ohjeeseenina kokeilemassa sampoa. Siihen löytyy Helsingin tai pääkaupunkiseudulta hyvä mahdollisuus. Mut tässä oli tällainen pieni esittelyinfo. Teidän on vähän helpompi lähteä sitten sisäistämään, varsinkin tuo tekniikka-osio, pystyosio, missä katsotaan vähän noita otteita. Niin on joku käsitys, mitä tehdään. Mutta nyt katsotaan sellainen miksi vähän sampotyylisiä lajomaisia lämmittelyliikkeitä. Ja edetään siitä eteenpäin. Sen jälkeen mennään tekniikka-osioon. Pari mattoliikettä, sitten pystyliikkeitä, sitten otetaan vähän matsia. Otetaan yksi mattomatsi ja sitten neljä pystyä ja lopuksi otetaan haastematsia vielä. Pinna ja poikki, me ollaan Jauhenen kanssa tuomareita. Niin saatte Sampo säännöillä. Niin saatte vähän maistella tästä näkökulmasta muuten, vaikka tuttuja vastustajia. Niin saatte ottaa vähän laajemmista ote-repertuaalia. Hyvä! Tulkaa tänne puolelle kaikki sitten. Ruvetaan ottaa vähän lämpöä. We'll be right back.
voitte tulla siihen puolikaareen, näet taas. Jauheni käy siihen, käy mahalle ensin. Mahalle. Mahalle? Joo. Eli tavallaan tämän voi tehdä mahaltaan tai sillä lailla, että kaveri on kilipparissa. Kilipparipuolustuksessa. Eli idea on nyt se, että kun me ollaan saatu kaveri tuohon heitolla tuohon mahalleen, mahalleen mattoon, nyt pitäisi nopeasti reagoida siihen, mitä me tehdään. Tavallaan nopea. Tämä tekniikka on ehkä enemmän niin brutaalimpi ja tehokkaampi tekniikka siihen nähden. Jauhenin tekniikka sitten, minkä se näyttää ehkä sellainen vähän teknisempi, taiteellisempi. Mutta jos ajatellaan, että jyrossa me käydään niin kuin kurkulle yleensä, kun se on tullut tässä, ja me yritetään tällaista lonkkakuristusta, kossitsimen tyyppistä ratkaisua yleisemmin tavallaan versus tälle sambotekniikalle. Nyt mä voin lähteä tulemaan tältä pääpuolelta tai sivupuolelta, ja mä otan näin päin, eli sormet tuonne alapuolelta keskeltä, sellainen kahvatyylisen otteen, keskeltä saumaa suoraan niskasta. Näin, nyt kun se tuolla, mä lähden täältä vähän painamaan tätä, että se ei lähde karkuun, eli mä lähden tuomaan tänne vähän painetta tänne niskaan, että se ei pääse. Mulla on ote täältä jostakin vaikka vyöstä. Nyt mä kaappaan tällä mun kyynärnivellä ton poskipään kiinni. Tuo pää jää tollanen ikävä asento. Ei liikaa, sori. Ja nyt, kun se on tuolla vahva, tää pitää olla kireä alusta asti. Muuten se ei ole tehokas. Mä pystyn tästä esimerkiksi tällaiselle leivomalle rullaan, että mä rullaan sen tuohon sivusidontaa ihan tällä. Isossa mielessä toimisi varmasti hyvin, kun ollaan jäykkiä. Mutta hyvä kontrolli, pito, ja nyt koko ajan rullaa tästä päästä. Eli ihan päästään tähän vahvaan sivusidontaan tällä yksinkertaisella käännöllä. Jos tuntuu, että se on liikkuva, me ei saa sitä oikein hallintaa. Pää on hyvin täällä, eli mun kyynärvarsi on täällä hänen korvallisellaan kautta poskipäällä. Ja tää pitää olla kireä koko ajan. Mä pystyn tätä kiertämään. Mä pystyn kiertämään täältä sitten yli, myös tänne. Ja mennä vaikka sitten ihan aitajuoksia sidontaan. Koska tässä ei saa kuristaa, niin tässä on tällainen ratkaisu. Mutta toimii ihan tällaisena judossa loistavasti tämä liike. Eli tämä voi, paras on ehkä tällainen kulma minun mielestä. Ei olla ihan tältä pään puolelta, vaan vähän lähestytään tältä sivuisina. Eli suoraan saumasta kiinni, vahva ote. Kaapataan täältä niin alhaalta kuin saadaan, niin ollaan lähellä. Nyt se jää tuonne pää tuonne rutistukseen, tulee tällainen rulli. Sitten voidaan mennä jauhelin pesiaaliin. Ole hyvä. Voinko mennä vähän pehmeästi pairiin, kun esimerkiksi jo ei saa. No saat näyttää, saat näyttää. Tuu vaan. Voisitko tulla, kiitos. No, käy erittäin. Okei, tuu siis. Mun harjoittelu ensiksi, esimerkiksi mitä judoka käytössä on tästä asenta, mitä sambossa tekee tässä. Yksi käsi sisä, toinen käsi alaspäin, sitten ja nyt. Eli näytä vielä. Okay. Se on tavallinen asia. Palvelukko siis. On tavallinen asia. Täällä. Täällä on se, mitä tapahtuu. Tää on. Se on mahdollista toinen. Jos kaveri esimerkiksi päälle, se on nyt vastasunta se sama juttu. Tästä, tästä ristikäsi. Parempi, jos ottaa vielä toinen käsi risti. Se on tästä. Tässä. Joo, jalkan välissä. Sillä saa. Jos tätä, se on sama. Sama ei mitään vaikea tästä asentaa. Käsi sisään. Voitan. No. Jussossa on parempi käyttää tästä versiota. Alusosistakin. On tässä. Koska vyö on mahdollista liikettä tästä. Se on tässä. Se on parempi. Ja nyt se on jalat kiinni ja lämpö. Liikkuutta vähän taksen. Ja nyt. On. Siirrytään pystyyn. Pystytekniikkaan. Ensin katsotaan tällainen hiasu otteen purku. Eli katsotaan siitä näkökulmasta, jos me
kaveri saa ensin hian suun kiinni. Eli se näkökulma ensin. Eli Jauhani saa meidän otetaistelussa meidän hian suun ensin kiinni. Tuollain Sampo tyylisesti. Ota ensin, ota tuolla ristiottelua. Eli Sampossa kun saadaan, niin pidetään ranne tiukkana ja painetaan vahvasti alas. Saanko Sampo ottaa silleen niin tästä silleen, jos peukku menee sisällä? Ei haittaa mun mielestä, ei haittaa. Toi saa ottaa. Eli kun se on ottanut kiinni, me otetaan heti vapaa käsi mukaan, koska ettei se pääse lähteä rakentamaan tuosta. Jos se pääsee rakentamaan tuonne, että se pääsee taas tuonne kiinni tuonne, niin sitten me ollaan ankarasti myöhässä. Hän pääsee tekemään jo tekniikkaa. Eli hän saa vastaan, mä otan jämäkästi vapaalla kädellä kiinni samalla lailla kuin hän otti mua. Eli kaikki mitä tulee pukuun, ranne pysyy tiukkana. Ja nyt jalanvaiholla vaihdan paikkaa, niin mä vedän tän ja painan saman tien alas. Jauhani ottaa samalla lailla otteen kiinni ja vetää pois. Ja nyt taas mulla vapaa käsi kiinni, eli mä käärin sen tohon paikka ja ranne tiukkana, ryhti hyvänä ja tänne. Ja nyt tietenkin jos mä saisin sen, niin mä lähtisin sotkeen, mutta totutellaan vähän sormia ensin tällä. Eli tehdään tällainen harjoitus, eli otetaan vuorotellen ristiin vahvasti, otatte kaikki mitä tulee pukuun. Painatte alas, toinen ottaa vapaalla kädellä samanlaisen otteen ja vetää se pois, eikä luovu tuosta otteesta. Ja mä otan sen jälkeen taas kiinni, vedä. Eli tällainen, totutetaan tällä vähän sormia. Saa vähän liikkuakin, ei haittaa. Eikä tarvitse ihan miljoonaa pitää kiinni, eli saa vähän antaa. Sen kuin ristikäsi. Joo, ristikädellä kiinni. Painakaa vähän alas, että saa pikkusen sitä tuntumaan siihen. Hyvä! Katsotaan vähän jotain näkökulmaa. Eli nyt sitä, mitä Rukikin näyttää teille, eli kun me ollaan saatu se saman puolen hia kiinni, ja me lähdetään ohjaamaan, niin te teette paljon tällaista. Elä vielä, ei tarvitse. Eli paljon mitä judossa tehdään, eli kun saatu tuo kiinni, ja lähdetään painamaan tuota tuonne ristiin ja alas. Tätä käytetään Sampossa ihan samalla. Eli nyt katsotaan sitä kulmaa, kun mä oon saanut sen otteen ensin kiinni. Eli mä oon voittanut sen otetaistelun. Ja ennen kuin Jauhani. Eli nyt pitää lähteä heti sotkeen, ettei hän saa tehtyä sitä, mitä me äsken tehtiin. Eli hän ei pääse tähän vaiheeseen. Mun pitää lähteä heti liikkeelle. Mä voin tehostaa sitä, eli voimakas paine. Mulla on ranne tiukkana, suorana. Mä painan tuonne alas ristiin. Tässähän tulee sellainen refleksi hänelle, että hän rupeaa vähän vetää tuota kättä niin kuin koukkuun luontaisesti. Mä voin tehostaa sitä, että mä otan täältä yläkaulukset kiinni ja lähden heti sotkeen tätä. Nouse vaan pystyy. Mä annan koko ajan painetta tänne. Mä lähtisin pyörittämään tätä. Ja nyt mä hakisin, kun häntä pääsisi irti. Mä oon täällä, mä oon tällaisessa tilanteessa. Mä ohjaan sitä. Mä oon vienyt sitä taaksepäin sitä tilannetta. Hän nostaa vähän pystyyn. Mä otan täältä vapaalta kädeltä kiinni. Täältä tällaisen painityyppisen, eli olkavarren takaa. Ohjaan tätä tänne. Täältä kiinni. Ja siirryn tänne painimaisesti tänne taakse. Tai kylkeen. Eli poikkilinjan tulee käsi tänne. Tämä voi ottaa vyöstä kiinni tai täältä tänne kiinni. Nyt mulla on tämä hyvin hanskassa tämä tilanne. Mä voin tästä lähteä pyörittämään mihin suuntaan vaan. Mä voin. Tässä on vaihtoehto. Mä oon täällä. Mä lähden liikuttaa taaksepäin. Nyt kun mä oon täällä hyvin vähän tuossa istuvassa asennossa. Tää on täällä lanteella. Tässä on esimerkiksi yksi mahdollisuus, että mä voin täältä lähteä tänne tekemään niin kuin aitajuoksia suoraan. Mä voin lähteä täältä nostolle nostamaan tätä tilannetta. Tai mä voin tehdä tällaisen sampamaisen liikkeen. Tää on täällä hyvin, me ollaan mahdollisimman lähellä. Tää käsi, mikä on täällä, pysytään alhaalla, siirtyy niskaan. Mä liikun täältä, astun täältä vähän yli. Ja täältä kierrän näin päin. Eli mennään tavallaan vastaan, lähdetään sitä varsinaista liikettä. Vähän tuollainen moukarihenkinen pyöräytys. Eli kun mä oon päässyt täältä, mä oon hakenut täältä käsivedolla alas, tällain. Eli tää jatkaa tää linja, pitkä askel. Mä käännyn vastaan, otan tällaisen kahvaotteen täältä, koukun niskasta. Täältä. Ja nyt aita juoksee mahdollisimman lähellä. Istuva. Ja täältä olisi matottilaksi. Mitä luulette, eikö saisi tuolla ajan tehdä judossakin? Miksei saisi? Niin.
Tärkeintä, että te astutte yli sinne vaan. Te teette jäässä tankki. Tästä aita juoksi. Missä sulla on siis oikea käsi? Oikea käsi kiertää, kun me ollaan täältä. Ollaan päästy tähän tilanteeseen, jos otetaan lanteella. Nyt. Ja se kiertää vaan tätä lannetta alas. Se voi ottaa täältä kiinni. Ei ole väliä. Se voi olla täältä alhaalta. Täältä. Täältä tulee tänne. Ja nyt mä menen vaan rohkeasti tänne pois eestä, että mä vien itteni päälle tätä. Ja täältä aita juokset. Mä tiputan sen suoraan tänne, istutan tänne alas. Jos taas tiputtaa, niin jos saan 4 pistettä. No se on siinä ja siinä. Se on joko kakkonen tai riippuen vähän mitä se tulee. Kakkonen tai nelonen. Mutta sitten syntyy ainakin mattotilanne päälle. Katsotaan suoraan tämä koko setti, mennään sitten pätkittää ennen kuin nämä otevaihtoehdot läpi. Eli tuossa on hihansuu liikkeet, mitä voisi tulla vaihtoehtona. Kaveri on saanut hihansuusta, tai se, että me lähdetään itse saatu se hihansuu. Nyt me otetaan taas se puolustuskanta. Me ollaan hävitty se otetaistelu. Vastustaja on saanut meidän kaaluksen kiinni. Me otetaan ensin vahvasti täältä ulkosyrjen kiinni, tässä mahdollisimman lähelle. Eli mitä tiukemmin saadaan taas kiinnittää puku, sen parempi. Mitä enemmän täällä on tavallaan taas tavaraa tällä kämmenessä. Mahdollisimman tiukasti tänne ranneetta kohti, että jos se on täällä se puku, se ei ole vahva, jos me pidetään näin kiinni siitä. Eli kaikki mitä tulee, eli vetoa vähän, me voidaan lähteä heti liikuttaa sitä näin. Nyt tietenkin judokahan yrittäisi näin sitä irti, mutta ei lähde. Siellä on vahva grippinen kaveri kädessä. Mä vaihan jalat tästä. Eli mä vaihan tän takajalan täältä tällä, että se tulee luontaisesti veto päälle, että me ei mennä tänne surman suuhun. Ei lähdetä menemään häntä kohden, koska hän yrittää varmaan vetää tällä kädellä. Me otetaan vahvasti, pidetään ryhti hyvänä. Vaihdetaan jalat toisinpäin. Mulla tulee tää. Ja mä otan täältä kiinni. Ja nyt vahvasti, tää tulee tänne taipeeseen, tällainen painiote tyyppinen ratkaisu. Ja täältä vartalolla voimakas kierto. Se ei tarvitse lähteä irti, mutta me saadaan vähän rikotettua tätä koukkuun. Ja nyt sama ote tähän. Tää on vahvasti mun rinnassa, tää käsi. Mä voin tehdä tähän vaikka näin, mä saan tänne olkapäähän vähän painetta. Eli mä työnnän, tää on mun kontrollissa, niin mä saan jouhini olkapäähän painetta. Nyt tässä pystylukkoja. Ei. Mutta ei tätä kukaan tiedä. Nyt mulla on samalla lailla eläilevi. Anteeksi. Mennään siihen otteeseen. Eli mä lähden viemään. Mä lähden leikkaamaan täältä. Ja vaikka tällain. Ja tästä toistaa tehdä sumikaissi. Meillä on niin vahva ote kiinni. Mulla on päästy. Eli kaikki mitä tulee ulkokäteen kiinni. Lähellä. Jalat vaihtaa paikkaa täältä ja taas jalat vaihtaa paikkaa. Eli päädytään tällaiseen. Jos mulla on jalat tuolla, niin jauheni ottaa jalasta kiinni. Sampussa. Ollaan täällä. Jos se odottaa, tietää, että me tehdään sumikaista, se lyö vähän tällaisen istuvan asennon. Eli se tietää, että me tehdään sumikaissi. Me vaihdetaan se outsiksi. Me vaihdetaan suuntaan. Toimii erittäin loistavasti. Sellaisena on jutossa. Sitten me ollaan taas hävitty otetaistelu. Jauheni on saanut meidän kauluksen kiinni. Nyt me otetaan sisäpuolelta. Kaikki mitä on saatu. Ote mahdollisimman lähellä rannetta. Jauheni on putki kädellä. Se on tosi vahva tuollainen venäläis-kruusialaistyyppinen monsteri. Me ei saada millään tätä otettakin irti. Me yritetään kaikki. Ulkokäsistä tehdään tällainen koukku. Näin. Ja se rikkoo tämän taipeen. Eli vartaloa hyödyntää ja vie alas. Eli kaikki, mitä pystytään saamaan tästä irti, se rikkoo tämän, että me saadaan sitä vähän koukkuun. Ote pysyy edelleen lujana. Me saadaan tämä koukkuun. Ja samanlainen ote, kylkikahva kiinni. Mulla on taas se ase täällä. Mä pystyn tuottaa vähän kipua hänen olkapäähän, kun se on vahvasti täällä mun kädessä kiinni. Näin.
Nyt mä voin liikuttaa vaikka tätä jalkaa. Näin. Tää on myös suoraan. Tuo on aika yksinkertaisesti paikka. Sisäkäsi, kaikki mitä tulee. Me ei saa rikkiä, se otettiin yli. Sampossa voi tietenkin yrittää kaiken purkua. Tällä rikotaan se, eli putkikäsi. Tällä rikotaan. Viedään painoa alas. Tänne. Nyt ei saa oikein vielä. Mä lähden viemään tätä tonne. Toi tulee kohon syömään. Jalakasta taakki. Voi jatkaa ne pidossa ja kiinni. Tässä on se taakki. Siinä on sisään ulkopuoli. Kaksi variaatioa. Sitten on vielä, jos on meillä niskakahva. Eli jauheni ottaa sen perinteisen niskakahvan musta. Ihan tuolta saumasta. Saumasta kiinni. Ota ihan keskeltä sauma. Ihan perinteinen tollanen ja paljon kylpää alas. Tällainen, jos kaveri pitää tällä. Martin vastusti jotain pitää. Sisäpuolen käsi kiinni. Tässä voisi kääntää. Eli vahva, niin vahva kuin saatte. Sampossa tietenkin käytettäisiin tätä, että tällä rikottaisi, että saataisiin siitä tällainen, mä saisin sen haltuun sen käden. Tää ja tää painaa niin paljon alas kuin saadaan, ja itseä hyvään ryhtiin. Tää käsi on täällä, mä en saa sitä irti, vaikka mä kuinka vedän, se pitää sitä vahvasti kiinni. Mä katon tätä vastustajaa kohde, mä nostan olkapään pystyyn, sehän tulee tällainen lukko. Eli hän korostaa, se jää tuon kiinni tuo ranne. Martti, tuu tänne. Ota musta kahva ja paina kylpää alas. Ja mä oon täällä, mä katson Marttia kohteen. Ja nostan ton, toi jäi tonne, joo, sitten tähän kiertää. Eihän tee mieli pitää. Ei yhtään. Eli mä teen näin. Jos mä katson tonne päin, niin sitä mä en saa kirjaa sitä. Jos mä saan noin se, ja sitten lähden kääntää vartaloa niin näin staattisesti. Mä saan sen kaavakäden rikki. Joo. Eli vielä. Ihan vähän noussut. Eli tää pitää olla tiukka nyt tää. Eli mä painan tätä alas. Ja nyt näin, kiristä. Nyt lähden vartaloa kääntää. Mä pääsen takaisin tänne. Mä saan tän irti. Nyt mä pystyn tuottamaan näin kipua siihen. Eikö tullut vähän tuolla? Hyvä. Hyvä, kiitos. Tollanen kavalkaani. Käydään läpi. Heräskö tässä vaiheessa jotakin ajatuksia? Heräsi varmaan paljon. Väheitä. Nää tekniikalla. Ai, saatte ensi viikolla lasarettiin todella. Eläkää rikkokaa ainakaan itseäni, niin kokekaa rauhassa. Mutta aloitetaan siitä hiakuusta. Eli me ollaan nyt sillä lailla, että olette saaneet siitä kuumasta, että jos samapuolen hia on saatu kiinni, nyt lähdetään ohjaamaan sitä tonne ristiin. Ja nyt Martti lähtee vetämään tietenkin tätä kättä, niin mä lähden jäljittää ja vedän käsivedolla sen tonne. Eli se käsiveto ensin. Kokeilkaa sitä mallia molemmille puolille. Ja voitte kokeilla siihen, voitte kokeilla omia liikkeitä tai noita äskeisiä, mitä mä näytän. Varsinkin sitä taakse kaatua. Eli rannit tiukkana ja ohjaatte sitä ristiin. We'll be right back.
Hei! Tässä oli pieni maistiainen teille sampoa. Ja nyt vähän tällaista uutta perspektiiviä tavallaan, mitä voisitte käyttää ja hyödyntää varsinkin siinä omassa judossa. Ja niihin omiin tokuivasoihin. Ja vähän tällainen maistiaisesittelypätkä samalla. Nyt olisi tällainen palautteen paikka, eli saisitte antaa palautetta reenistä, minkälainen kuva teille jäi näistä tekniikoista ja tästä laista ylipäänsä. Ja voi antaa myös mulle palautetta, minkälainen valmentaja, että ei haittaa vaikka on negatiivistakin sanottavaa tai positiivista, ihan rohkeasti. Olisiko on vähän tämän siinä kohtaa, kun alettiin ottaa niitä pystynelosia. Tai se, kun me otettiin niin pitkään sitä tekniikkaa, vaikka me tehtiin alkulämpä, niin vähän oli silleen, varsinkin tää tuulee nyt ihan hyvin, niin oli vähän sen kylmä olo. Niin, että vielä olisi voinut vähän. Joo, että vasta siinä vaiheessa, kun otettiin tässä niin kuin kahdessa ryhmässä, niin sitten vasta oli oikeastaan kunnon lämmin. Hyvä. Mitäs meidän kapteeni sanoo? Mun mielestä toi oli kyllä mielenkiintoinen kaksituntinen. Ja siis silleen, niin kuin uutta tekniikkahommaa just, että ehkä noit just Venäjä itäblokin judot, kun olet nähnyt samantyyllisiä juttuja. No polvilukot tietenkin oli varmasti monelle ihan uusi kokemus. Ja mitä vähän noita judoa kannattaa viiä, niin just noi otehommat oli musta hyviä. Että kun nykyään musta tuntuu, että saa vielä vähän vapaammin ottaa. On aika tiukat ne säännöt, mutta just otteet näin, koko puku kiinni, irti, ei siitä mitään varoituksia tule. Noin mun mielestä kannattaa, niin ainakin kokeilla vähän enemmän tuossa judossa kanssa. Hyvä. Mitäs meidän aiheessa? Minkälainen kuva teille jäi laista tai ja, minusta? Ihan hyvä. Oli ihan kiva uusia juttuja, mutta ne otteet oli ainakin kummankin myös tosi hyvin ne irrotukset. Esimerkiksi se kahvaerotus. Just, että niitä voisi hyödyntää niin kuin jatkossakin. Joo, ja se oli kiva toi, esimerkiksi toi vika 10 minuuttia. Niin, että sinä näet vasta vähän hauskuuttakin. Joo. Oikein hyvä. Mitäs nuoret jäpät? Tämä ikäsi ainakin oli kiva vaihtelu ja ihan mielenkiintoinen laji. Vähän erilaista kuin judo, mutta siltä aika samanlaista. Niin, vähän eri näkökulmaa vaan. No siis vähän hullumpi laji kuin judo tämä on. Ja siis erikoinen omalla tavallaan kuitenkin, kun on judo se. Mut ihan hyviä juttuja. Siisti laji oikeastaan jopa. Avasi paljon. Sampo. Et jos ajattelee niin kuin vaikka, mä ajattelin itse, että mikä mua viehättää tässä, niin mua viehättää just se otteen monipuolisuus. Tässä kun saat pitää samalta puolelta ja sitten myös se, että kun se ei ratkea heti se, että jos sä astut eka aloituksesta banaaninkuoreen ja oot katollaan, niin et ole heti laulussa, vaan saa sen uuden mahdollisuuden tavallaan sillä, että heräät siihen otteen tämmöiseen. Tämä on hyvä, kun tämä on vähän tälleen niin kuin rennompaa. Kun judossa on aina se oma systeemi, niin sä et niin kuin ajaudu sellaisiin outoihin asentoihin. Että sinänsä sä oot erilaisessa asennossa, tulee uusia tilanteita. Että sit jos sattuisikin matsissa silleen, että sä oot tolleen niin kuin kaverilla kylkikahva, sä et ole ikinä ollut, kun sun judotyyli on sellainen, niin tässä tulee treenattua silleen niin kuin monipuolisesti. Ihan eri asennoissa kuin normaali. Se on ehkä suurin plussa mun mielestä tässä. Hyvä. Se oli vähän tässä niin kuin, tätä näkökulmaa oli vähän niin kuin tarkoituskin, että tuotaisiin siihen. Mitäs Rovaniemi? No kyllä mun mielestä nämä otepuolen jutut oli hyvän näköisiä. Ehkä vielä niin kuin syvemmälle olisi halunnut itse mennä niin tässä sessiossa, mutta silleen sopivasti tuli sitä tekniikkaa nyt alkuun ja sitten hyvä, että pääsi vähän kokeilemaan käytännössäkin. Hienoa. Sano vaan. No ihan mukavaa vaihtelua oli tuohon perusjudoon. Että niin. Kyllä mä tykkäsin. Tulee vähän jalkoihin käymistäkin, vaikka niin se tuohon judoon silleen on. Niin, semmoinen, että siitä on hyötyä, mutta on se ihan mukava. Vähän erilaista treeni. Loistavaa. Mä haluaisin omasta puolesta sanoa teille, että oli hyvän näköistä. Hienoa, että lähditte niinku tavallaan heittäydyttä mukaan tuohon. Sitä mä niinku halusinkin tällä omalla, että lähditte ja meitte tavallaan just pois siitä omalta mukavuusalueelta. Se oli niinku tässä se tämän harjoituksen myös se iso puoli tai tärkeä puoli. Että ei se ole, kun tietää, että tekin reenaatte kaksi kertaa päivässä samojen tyyppien kanssa. Se käy varmasti aika puuduttavaksi. Tässä reenattiin edelleen samojen tyyppien kanssa, mutta vähän nyt eri perspektiivistä ja vähän eri otteilla ja eri tyylisesti. Ja
sitä harjoituksen rentoutta, se on erittäin tärkeää, varsinkin tuollaista treenataan paljon kaksi kertaa suurin. Se pitäisi olla sillä, että siitä pitäisi olla oikeasti hauskaa, että sitä nauttii. Muuten jos se on sellaista peruspuhdentamista arkea, niin se käy pitemmän päälle aika työlääksi ja hankalaksi. Mutta sitä, jos mä ajattelisin, mitä mä voisin, mihin mä voisin kannustaa teitä, mitä voitte tehdä omatehtävästi, on niiden mielikuvien hallinta, että jos te ajattelette, että miten me viette esimerkiksi tästä sinne judopuolelle, niin noita mielikuvien hallintaa, että nyt varsinkin kun alkaa kesäkaus kaikilla, on vähän omatoimista ja oheisharjoittelutyyppisiä juttuja, niin haastakaa myös sitä, että kokonaisvaltaisesti kehitytte, vaikka te kehitytte fyysisesti, teknisesti, niin myös se psyykkinen puoli koko ajan vahvasti mukana, koska kokemuksesta niin monesti ne matsit hävitään jo ehkä ennen sitä varsinaista matsia, että jos se on se pelko ja alttiustila niin vahva, että se ottaa teistä hallinnan, että te ette pääse voittajaviiliksellä. Teillä ei ole se leijona tunne, kun te lähdette sinne tappelemaan. Siinä on vaikea saada sellaista, mutta jos te olette vahva, kokonaisvaltaisesti vahva, teillä on myös se mieli vahva. Niin. Eli sellaisia, mitä mä itse käytin monesti, oli esimerkiksi jos te teette jonkun punttireenin tai lenkin kesäaikaakin ja tällaisen ohjeisharjoitteen, niin siinä voisi tehdä sellaisen pienen mokusoo ottaa sinne, että miettisi käydä vaikka sitä ottelutilannetta vähän sillain niin kuin mielessään läpi, myös niin kuin omaehtoisesti, mitä judossa tehdään lopussa, niin ne auttaa hirveästi myös sitä, että kokonaisvaltaista kehittymistä, että se mieli kehittyy siinä samassa, kun kehitytään fyysisesti ja teknisesti. Mutta kiitos tästä, tämä oli loistava juttu, että sain vetää teille tällaisen Sampo-seminaari, inseltin treeni. Ja nyt omalta kohdalta haluan kiittää myös Jauhenia. Kiitos. Ja Roki käski ottaa kuva, ryhmäkuva loppuun, että näkee ketä täällä on ollut paikalla.